No niin, hei vaan kaikille ja tervetuloa tähän sosiaalisen vahvistamisen miniseminaariin, jonka teemana tänään on kehotietoisuus. Minä olen Pia Nurhonen, Joensuulainen, psykoterapeutti ja työnohjaaja ja perheneuvoja. Sen pidemmittä puheitta niin mennään päivän teemaan ja aloitetaan pohdinta kysymyksillä tai en sen verran muuttaa tätä asettelua, laitan hetkeksi omaan kuvaani ainakin täältä pois, niin näette diaat, se, lienee tärkeintä. Millä tavoin huomaat kehosi työpäivän aikana? Entä kotiaskareissa tai, tai harrastuksista? Miten tietoinen olet siitä, miten päivän aikana hengitys virtaa? Millaisia muutoksia siinä tapahtuu? Mistä ja milloin huomaat jännityksen tai stressin kehossa? Entä sitten hyvän olon ja rentoutuneisuuden? Huomaatko koskaan vaihtavasi asentoa tai tekeväsi jonkin liikkeen tai liikesarjan vähentääksesi kehon? Jännitystä ja stressiä? Entä puristatko koskaan auton rattia tiukempaa kuin mitä on tarpeen? Tai, tai ojenteletko niskaasi eteenpäin tietokoneen ruutua katsoessasi? Entä lopetatko koskaan ajattelemista ja, ja sen sijaan vain, vain, aistit itseäsi? Ja kaiken kaikkiaan, miten ajattelet, että olet yhteydessä itseesi? Onko sulla aikaa kuunnella sinua ihan ylipäätään elämässä? Ja entäpä sitten työpäivän aikana? Millä tavalla ehdit viemään huomioon itseen ja, ja ajatusta ja tunteiden rinnalla myöskin siihen, mitä, mitä keho haluaa kertoa. Ihan muutama ajatus tähän alkuun kehotietoisuudesta sillä tavalla, että mitä, mitä sillä tarkoitetaan ja, ja miksi, miksi ylipäätänsä nyt, nyt kehotietoisuutta tässä tänään mietitään. Kehotietoisuuden voi määritellä vaikkapa tällä tavalla, että se on kykyä aistia tarkasti, mitä omassa kehossa tapahtuu. Ja kehotietoisuus auttaa meitä huomaamaan tässä ja nyt tasolla, mitä meissä tapahtuu siellä sisäisissä aistimuksissa, liikkeessä, tuntemuksissa. Ja, ja voidaan ajatella näin, että kehotietoisuuteen kuuluu ne meidän sisäaistimukset, siihen kuuluu meidän, meidän asentotietoisuus ja sitten myös kehon kuva. Ja kehotietoisuus auttaa meitä ylläpitämään terveyttä ja, ja hyvinvointia. Ja avaan, avaan, tätä hetken päästä vähän tarkemmin. Kehotietoisuuden mahdollistaa neuromotoriset ja neurohormonaaliset verkot aivojen ja muun kehon välillä. Ja erityisen merkittävässä roolissa kehotietoisuuden kannalta on meidän sensorisen hermoston interoseptiivinen haara, joka on erikoistunut ihmisen sisäisen tilan aistimiseen. Ja hermoverkkojen toiminta voi sit häiriintyä. Se voi häiriintyä fyysisen vammautumisen, mutta myöskin psykologisen stressin, kuormituksen ja, ja sit myöskin trauman seurauksena. Ja ehkä tälle voi sanoa, että tänä päivänä monilla ihmisillä stressi häiritsee sitä kehoyhteyttä. Kun kuormitus kasvaa, niin, niin, kyky myöskin huomata, huomata niitä kehon viestejä heikkenee ja, ja sit keho yhä kovemmin ja kovemmin yrittää viestiä sitä, että hei, nyt, nyt hidasta vauhtia. Kehotietoisuus alkaa kehittyä hyvin varhain ennen kykyä kielelliseen ilmaisuun ja tiedetään, että jo vauva ojentautuu kohti sitä, mikä tuntuu kehossa hyvältä ja, ja poispäin siitä, mikä tuntuu kehossa pahalta. Keholliseen tietoisuuteen ei tarvita kieltä eikä myöskään sen ilmaisemisen muille ihmisille, eli, eli tuota, kehot, kehot viestii jo sinällään. Mutta sitten toisaalta kielen avulla voi herätellä, ylläpitää ja vahvistaa sitä kehollista tietoisuutta. Eli, eli tota, löytämällä sanoja, kuvauksia sille, mitä minussa tapahtuu, niin, niin, se voi olla keino myöskin sitä kehollista tietoisuutta vahvistaa. No, tota, miksi, miksi, tästä kehotietoisuudesta sitten, sitten tota, nyt tänään puhutaan, niin ehkä tälle voisi ajatella, että keho silloin kun kehoa tiedostaa, niin toimii meidän sisäisenä apteekkina. Eli tiedetään se, että ne hermoverkot, jotka kytkeytyvät kehollisen tilan aistimiseen, on yhteydessä toisiin hermoverkkoihin, jotka vaikuttavat muun muassa siihen, että minkä verran stressihormoneja erittyy, miten parasympaattinen hermosto aktivoituu ja miten meidän immuunijärjestelmä toimii. Eli näyttää siltä että, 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 että jos me vaan kiinnitetään huomiota niihin kehon osin, jotka vaatii enemmän huomiota, niin se, se jo sinällään saa meidän sisäisen apteekin toimimaan paremmin. Stressihormoneja erittyy vähemmän. Parasympaattinen hermosto aktivoituu paremmin ja immuunijärjestelmä toimii paremmin. No sitten joitakin tämmöisiä esimerkkejä. Esimerkiksi kehotietoisuuden yhteydestä kuntoutumiseen aivoinfarktin jälkeen. Tietään esimerkiksi erään tutkimuksen perusteella, että ne aivoinfarktista toipuvat potilaat, jotka kiinnitti huomiota tietoisesti kuntoutukseen liittyviin harjoituksiin. Eli, eli, se mieli oli mukana niissä kehollisissa harjoituksissa, niin he toipu nopeammin. Ja vähän vastaavanlaisesti kuntosaliharjoittelusta tiedetään, että, että, ne, ne treenaajat, jotka kiinnittää huomiota lihasten liikkeeseen, liikkeen koordinointiin, hengitykseen, painonsiirtoihin ja herääviin tunteisiin, eli sen, sen harjoituksen yhteydessä, ää, niin, niin, sillä on yhteyksissä aika, aika laa, tai silloin aika laajakin yhteys hyvinvointiin, kognitiivisiin toimintoihin, jopa sosiaalisiin suhteisiin, niiden hyötyjen lisäksi, joita siitä pelkästä harjoittelusta seuraa. Eli kun keho ja mieli, mieli on, on tiiviissä yhteydessä. No sitten ihan, ihan ylipäätänsä, jos pysähtyy hetkeksi miettimään itsestä huolehtimista ja, ja kehollista tietoisuutta. Ää, jos ajatellaan, että me tehdään joitakin asioita ikään kuin hyvinvointimme eteen sattumanvaraisesti, niin, niin tota, tulokset on ihan erilaisia kuin jos me pysähdytään kuuntelemaan sitä, että mitä mun keholle kuuluu, mitä mun kehossa on tapahtunut, mitä mun keho kantaa ja mitä mun keho nyt tarvitsee. Eli, eli jotenkin tämä on aika tärkeää, että pysähdytään kuuntelemaan, että mitä mun keho viestii, mitä se tarvitsee. Ihan vaikka, että, että joskus silloin kun me ollaan väsyneitä, niin me aletaankin syödä. Eikä pysähdytä kuuntelemaan sitä, että itse asiassa mehän väsyneen tulisi levätä. Ja joskus käy niin, että silloin kun itse asiassa meidän keho kaipaisi ihan semmoista rauhallista olemista, vaikka venyttelyä ja rauhottumista, niin me lähetäänkin sinne rankalle lenkille ja, ja, tota, ja se viimeinenkin palautumisen muruunen siltä päivältä saattaa kadota. Ja joskus voi olla, että, että silloin eksyy, eksyy bileettämään ihmisvilinään, kun itse asiassa se mitä tartteis olisi, olisi, vaikka se hieronta ja, ja rauhallinen saunailta kotona. Eli, eli, jotenkin ihan tämmöinen niin itsestä huole, huolehtimisen niin kuin osuminen, osumistarkkuus niin on, on, kytköksissä myös siihen, että me kuunnellaan meidän, meidän, kehoa. Ja, ja kehotietoisuus auttaa huomaamaan niitä kehollisia kuormittumisen merkkejä. Eli voisi ajatella niin, että, että silloin niin kuin meidän palautuminen ja tuki palautumiselle on parempaa. Tietään esimerkkinä ö, psykoterapeutit, jotka hyödyntää kehotietoisuutta, niin he kuormittuu työssään vähemmän. Ja, ja, ihan vaikka esimerkkinä meidän hengityksen tiedostaminen. Hengitys on, on, kertoo aika paljon siitä, että mitä, mitä, meidän kehossa tapahtuu. Onko se semmoista syvää vai pinnallista, nopeaa vai, vai hidasta. Jos, jos vaikkapa ö, aletaan kiinnittää työssä huomiota siihen, että miten me hengitän, miten me hengitän aamulla, ennen töitä, miten se hengitys virtaa siinä pysähdytään vaikka muutaman kerran kesken työpäivän, niin toinen käsi tänne ja toinen käsi tänne, tänne palleaseudulle ja kuunnellaan sitä, miten me hengitän. Niin me saatamme napata kiinni sieltä sellaista ylivirittyneisyyttä, jonka voi purkaa sit pelkästään sillä, että okei, nyt me tässä hetke hengittelee ja huomaa, miten se minun hengitys rauhoittuu. Ja voi olla, että silloin me esimerkiksi siirryn tilanteesta toiseen niin, että minä vie tilanteesta toiseen mukana niin sellaista ylivirittyneisyyttä, mikä saattaisi auttaa minua tai saattaisi haitata sitä, että me pystyn asettumaan siihen tilanteeseen taas taas niin kuin sen, siitä tilanteesta käsin, enkä, enkä siitä tilanteesta käsin, josta, josta siihen tilanteeseen tulee. Alustavia tutkimustuloksia on myös siitä, että kehotietoisuus näyttää suojaavan uupumukselta, erityisesti myötätunto uupumukselta ja, ja, ja sijaistraumatisoitumiselta. Kehotietoisuus on, on, aika tärkeä myös ihmissuhteiden kannalta, koska vuorovaikutuksesta tosi merkittävä osa on kehollista. Ja, ja Oikeastaan pelkästään niin kuin kehon liikkeet, kasvojen ilmeet, asennot, eleet riittää sen viestimiseen, mitä, mitä kehossa ja mielessä tunnetaan. Jos otetaan ihan jot, jotkut, tota, jotkut randomit sanat ja, ja sanotaan pikkasen erilaisella kehollisella tavalla niitä, niin se viesti on, on tosi erilainen. Ja, ja sitäkin voi miettiä, että, että jos jos sinä olet vuorovaikutustilanteessa, jossa toisen keho ja sanat kertoo, kertoo, eri kieltä, niin kumpaa sinä yleensä uskot. Yleensä se on se kehollinen viesti, joka, joka, tota, joka sit loppujen lopuksi kuitenkin niinku on se vakuuttavampi viesti. Ja tästä päästään aasinsiltana kehollisuuteen ihmistyössä. Ja nyt näissä dioissa on taas vähän enemmän tavaraa, niin tai laittaa tuon omaan kuvaan tuosta toista pois, niin näette diat hyvin. Oikeastaan ihan, ihan aluksi haluaisin pysäyttää meidät pohtimaan sitä, että mitä se meidän oma keho on, niin työssä viestii, mitä se kertoo. Ja, ja on jotenkin hyvä muistaa se, että keho ja kehon kieli ja kehon reaktiot on läsnä haluttiinpa me tai ei. Ja meidän kehon kieli vaikuttaa tosi paljon siihen, kuinka toinen ihminen kokee meidän läsnäoloon. Ja jotenkin ajattelen, että ihan tämmöisiäkin kysymyksiä on hyvä miettiä, että kertooko minun keho, että me arvostan ja välitän ja mulla on aikaa silloinkin, kun, kun sitä aikaa ei ole rajattomasti. Kertooko minun keho, että, että me on virittynyt sinun taajuudelle ja otan todesta sen, mitä sinä, sinä kerrot tai jaat. Kertooko minun keho, että, että, kerro vaan lisää, kyllä kyl mä kestän. Kertouks minun keho, että, että, että ky, kyllä tässäkin tilanteessa on, on toivoa. Tämmöisiäkin kysymyksiä kannattaa, kannattaa vi, miettiä, että mitä se meidän keho viestii. Ja, ja, ainakin itse ajattelen niin, että silloin kun on, mulla on kiire ja mä oon kuormittunut, niin, niin tota, voi olla, että, että erityisesti jotenkin silloin kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että miten meidän rauhoitun ennen tätä kohtaamista, että minä en viesti ikään kuin vääriä, vääriä viestejä, että me pystyn tähän Tähän asettautuu ja rauhoittuu ja, ja ottamaan vastaan sen, mikä, mikä toisen mielessä on. Ja välillä ajattelen kyllä, että meille voi käydä myös niin, että me kuljetetaan mukanamme tilanteesta toiseen ö, omaa tunnistamatonta kuormaa. Ja, ja jotenkin esimerkiksi, jos ollaan jossain kuormittavassa työtilanteessa ja meillä jotenkin jää siitä välistä se hetki, jossa me voitaisiin pikkasen rauhoittua ja kuunnella itseämme ja jotenkin antaa sen kehon sisäisen apteekin toimia, niin voi käydä sitten niin, että me viiäänkin jotakin mukanamme. Saatetaan omaa ylivirittyneisyyttä jopa tartuttaa toiseen tai saatetaan kuljettaa mukanamme sellaisia ennakkoasenteita, jotka, Aiheuttaa sit sitä, että me väärin tulkitaan toista. Ja, ja sen takia jotenkin tätä kannattaa miettiä, että mitä, mitä kuljetaan mukana, niin miten lasken irti. Ja ylipäätään, mitä haluan kehollisesti välittää. Koska tuossa niinku aiemmin kysyin, että ketä, mitä te uskotte, jos keho ja riidassa, niin, niin kyllähän se on niin, että, että jos. Jos vaikka sanon, sanotan, että, että, että ei ole mitään hätää, mutta se, se oma, oma hätääntyminen tai oma ylivirittyminen kuuluu, kuuluu omassa hengityksessä ja, ja siinä äänensävyssä ja, ja on siellä hartioissa näkyvillä, niin, niin tota, kyllähän siinä käy niin, että, että silloin toisen ihmisenkin hätää helposti kasvaa. Ja joskus onkin niinku viisautta ää, tehdä hetki töitä itsensä kanssa, että et rauhoittaa itseä, vaikka silloin, jos kuunnellaan toista, toista ihmistä, jolla on hätää, niin sen sijaan että lähdetään heti sanottamaan, että et ei ole mitään hätää just, just nyt, niin, niin tota, et kuunnellaankin rauhassa ja rauhoitetaan omaa hengitystä ihan tietoisesti ja annetaan omien hartioiden hartioitten tipahtaa. Itse saatan tehdä ihan niinkin yksinkertaista asiaa, että kun hengitän sisään, niin pikkasen ajattelee, että kasvan pituutta ja kun hengitän ulos, niin anna hartioitte aina vähän, vähän tipahtaa alas. Jotain tämmöistä omaa rauhoittumista, jolloin sitten kun on jo rauhoittunut olo, niin voi aika rauhassa sanoa, että hei, että anna vaan tulla. Että ei ole mitään hätää, että pystytään olemaan, olemaan sitten myöskin sillä kehollamme. Ja sanattomalla vuorovaikutuksella rauhoittamassa toista. Ja kauheasti ei tietenkään kannata sanoittaa, mihin ei itsekään usko, koska keho joka tapauksessa paljastaa paljastaa mielen. Itelle tulee mieleen joitakin tilanteita, missä joku on vaikka toivottanut hyvää jatkoa. Ja, ja tota, keho on, on kertonut, että painu hiiteen mahdollisimman äkkiä, niin tota, ky Kyllä se niin kuin, sit oikeastaan ihan turha sanoittaakaan sellaista, mitä, mitä ei oikeasti tarkoita. Eli välillä joudutaan tekemään sitä sisäistä työtä, tunnistella sitä omaa oloa ja omaa ajattelua ja omaa tunnetta ja, ja rauhoittaa itseä. Että saadaan, saadaan tota uskottavuus sit myös niille omille sanoille. Joo, tässä on vähän taas pohdintakysymyksiä. Pohdintakysymyksiä, tota, mitä ajattelet, mitä, mitä, sinun keho kertoo silloin, kun, kun, toinen ihminen on vaikka ahdistunut. Tai toinen ihminen vaikuttaa siltä, että, ei, ei, että häntä ei voisi vähempään kiinnostaa se, se mitä, mitä mulla saattaisi olla hänelle tarjota tai, tai mitä, mitä, siinä meidän vuorovaikutuksessa voisi mahdollisesti tapahtua. Tai mitä minun keho viesti silloin, kun me on itse kuormittunut. Tai, tai mitä silloin, jos, jos, kohtaan sellaisen ihmisen, joka on aika lailla toivoton. Tai me on itse turhautunut tai, tai on just tullut kuormittavasta tilanteesta. Ja tietysti sen kehon kielen lisäksi on, on tärkeää tunnistaa niitä omia ajatuksia ja tunteita. Ja, ja se, mikä, mikä tiedetään, niin yleensä semmoiset tunnistamattomat ja käsittelemättömät tunteet tuntuu tosi vahvasti, että niihin liittyy vahvoja kehon tuntemuksia. Ja sitten itse asiassa ne saattaa myös näkyä enemmän siellä kehossa. Ja sen takia semmoinen niinku tunteiden tukahduttaminen ja olojen tukahduttaminen ei, ei ole kauhean, kauhean hyvää. Vaan, vaan on aika tärkeätäkin pyrkiä tunnistamaan sitä, että mitä minussa herää. Ja sitten kaiken kaikkiaan jotenkin ajattelee, että tämmöistä on hyvä miettiä niin kuin myös itse, että, että millainen toisen ihmisen kehollinen läsnäolo on, on sinusta ystävällistä ja vakauttavaa, miten sinä koet, minkälainen oleminen tuo sulle sellaista, sellaista oloa, että ja toinen on myönteisellä tavalla suhteessa sinuun, ja hän on sellainen vakauttava, rauhoittava, rauhoittava tekijä, vaikka sellaisessa tilanteessa, missä itsellä on hätää. Ja toki toivon, että, että tämä nämä pohdintakysymykset ei johda siihen, että jotenkin tulee sellainen olo, että pitäisi pakonomaisesti monitoroida itseänsä ja, ja koko ajan tie, tiedostaa jotenkin sitä tarkasti sitä omaa, omaa tota kehollisuutta. Se, se ei ole mahdollista, mutta että, että jotenkin ajattelen, että, että, tota, että jos se keho on niinku riittävästi mukana ja se kehotietoisuus on riittävästi mukana, niin siitä voi tulla sellainen sekä sitä vuorovaikutusta parantava asia, mutta myöskin itseä suojaava asia. Eli Eli totta, jotenkin ajattelet, että nämä molemmat näkökulmat on, on tärkeää pitää mukana. Ja ihan vaikka niin ajattelet, että voi lähteä liikkeelle siitä, että, että alkaa tiedostaa sitä omaa hengitystä. Alkaa tiedostaa, mitä, mitä siellä omissa maassa hartioissa tapahtuu työpäivän aikana. Pieniä asioita, vaikka niin yksi yksi asia kerrallaan, johon kiinnittää huomiota. Ja toisaalta sitten tämä tai oma kokemus on se, että kun kehotietoisuutta alkaakin ikään kuin tiedostaa ja harjoittaa omalla vapaa-ajallaan, niin se keho tulee jo sinällään läsnä olevammaksi myös sitten, sitten siellä työssä. Ja täällä lisää näitä tiedostamiskysymyksiä. Tiedostatko sopivasti, missä semmoisissa vuorovaikutustilanteissa äänen sävyäsi, onko se lämmin ja rauhallinen katsettasi, katsotko silmiin ja onko katse ystävällinen hengitystäsi, onko se, se, rauhallista syvää vai, vai, milloin se on pinnallista ja nopeaa ja, ja käykö joskus niin, että huokailet tai, tai tuhahtelet tai, ja, ja, tota, ja mitä, mitä se sitten viestii ottaen huomioon toki myös sen, että mitä muuta siinä nonverbaliikassa tapahtuu. Mitä kasvosi kertoo? Millainen on? Kaikilla meillä yleensä on tämmöisiä vahvistavia äänteitä mm, tai, tai, omanlaisia. Minkälainen sävy ja rytmi niissä on? Onko se semmoinen rauhallinen vai, vai, onko se semmoinen hätäinen, joka jotenkin viesti, että äkkiä nyt kerro, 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 että tässä on kiire. Minkälainen asento onko se, onko se semmoinen jännittynyt tai suojautunut, kädet puuskassa, edessä hartiat, hartiat, kasassa, vai jollain tavalla sopivasti hereillä oleva ja avoin niin, että, että asento on auki, minkä verran kasvolihakset, hartiat jännittyy erilaisissa tilanteissa, ja kaiken kaikkiaan, miten se oma keho elää vuorovaikutustilanteissa ja mitä se eläminen kertoo. Ja nyt en tarkoita siis sitä, ettei ei kokea keho saisi elää, mutta että, että mitä, minkälaista viestiä siitä sitten syntyy. Pyöritätkö päätä, pyöritätkö silmiä, puhutko käsillä ja jos puhut, mitä käsillä viestit. Teetkö jotain samalla käsillä, kun olet vuorovaikutuksessa? Mitäköhän se toiselle viestii? Vaihdatko asentoa ja jos vaihdat kuinka usein ja, ja miksi. Ja nämä ei ole nyt mitään siis sellaisia kysymyksiä, että tämä, tämä olisi niin kuin, nämä asiat olisivat kielletty ja mitä tässä esimerkiksi lopussa tulee, mutta että sitä viestiä kannattaa miettiä. Ja, ja tosi paljon jotenkin, ää, niin kuin ajattelen, että tapahtuu semmoista ihan vaikka mieti työpaikkojen palavereja siellä jotakuta suututtaa, mutta se ei sitä sano, vaan sen sijaan pyörittelee silmiään ja, ja tota, touhuaa jotain käsillään samaaikaisesti ja ja, tota, ja, ja, jotenkin ajattelee, että sen työyhteisön ilmapiiri ja hengen kannalta olisi paljon fiksumpaa sanottaa ääneen sitä, koska silloin ihmiset sais kiinni, mikä se on se juttu, mikä harmittaa. Ja ihan samanlaista ajattelee, että tapahtuu vaikka parisuhteissa ja perheissä ja, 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 vaikka suhteessa asiakkaisiin. joskus joskushan voi myös kysyä, kun huomaa sitä nonverbaalista viestintää, mikä, mikä, tota, mikä, ei saa sanoja, että nyt huomaan, että, että tota, tai mulle tulee sellainen olo, että onkohan tämä nyt jotain sellaista, mikä sinua ei oikein kiinnostaa ja haluaisit siihen sanoa siitä. Että voidaan myös kysyä näin perin. Ja sitten toisaalta jotenkin ajattelet siihen omaan omaan nonverbaliikkaan kannattaa kiinnittää huomiota, ettei huomaamattamme, niin että et löydettäisiin mieluummin sanat sille, mitä, mitä, me ihmetellään tai hämmästellään tai, tai mikä meitä, meitä jotenkin niin kun, turhauttaa tai ärsyttää tai kun, että, että, se tulisi siellä, siellä sanattomassa viestinnässä, jolloin jää auki, ja jolloin se, se kokemus voi olla enemmänkin toisella se, että minua ei arvosteta tai minua ei kunnioiteta, koska, koska se non-verbaliikka ei, ei silloin niin kuin kohdistu mihinkään. Ja sitten tietysti joskus voi olla myöskin niin, että, että sitä huomaa huomaa itsessään, että, että nyt ikään kuin sen nonverbaliikan kautta myöskin, että hei, että mikäs minua tässä, tässä nyt niin kuin jotenkin ärsyttää. Ja, ja silloin voi olla hyvä niin katellakin sisäänpäin, että hei, että saanko me nyt kiinni, että mi, mi, mistä tässä on kyse ja miten tämä miten nousee liittyy tähän tilanteeseen ja missä määrin tämä nouseekin jostain, jostain ihan muusta, vaikka jostain sellaisesta, mitä tämä tilanne sitten jotenkin niin kuin muistuttaa. Joo, ja sitten tätä voi, voi, ja kannattaa miettiä myös niin kuin, tavallaan vähän, vähän käänteisesti, että et, et, et sen lisäksi, että mitä me viestitään ja mitä me tartutetaan ja, ja mitä se meidän keho, keho siihen vuorovaikutukseen tuo, niin sitten myöskin niin perin, että et mitä, mitä minussa tapahtuu, mitä minuun tarttuu, miten minuun vaikuttaa. Vaikuttaa vaikka se, että et kohtaan ihmisen, joka on, on ylivirittynyt tai kohtaa ihmisen, joka on syvästi, syvästi masentunut. Joskushan on myös niin, että, että, että vaikkapa se toisen, toisen, stressi tarttuu myös meihin ja, ja ryhmässä huono tuulisuus voi tarttua kaikkiin tai kuormitus tai, tai joku tämmöinen uhka, uhkakokemus voi, voi tarttua. Ja, ja, jotenkin ajattelen, että tätä on hyvä myöskin niin kuin tunnistella ja tiedostella, että mitä minuun tarttuu mitä minä näen tarttuvan tässä porukassa. Ja, ja sitäkin voi niin sanottaa. Ja, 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 jotenkin niin kuin sitä, että hei, että, että, tapahtuukohan tässä nyt sellaista, että, että, tuota, että, huono tuulisuus meissä leviää ja, ja kannattaisikohan meidän tehdä nyt jotain, että, että meillä kaikilla syntyisikin parempi, parempi fiilis. Ja, ja sitten myös suhteessa itse jotenkin niin kun se siihen huomion kiinnittäminen, että, että, mitä minuun tarttuu. Ja se tietysti vähän niin edellyttää sitä, että, että lähtökohtaisestikin tiedostetaan vähän niitä omia oloja ja, ja, tiedostetaan, tiedostetaan sitä, että mitä meidän kehossa tapahtuu. Ja semmoinen hyvä, apuväline tähän liittyen on, on, tietysti tämä asentopeilauksen tiedostaminen. Asentopeilaus on yksi keskeinen mekanismi siinä, että miten niin kuin olot ihmisestä toiseen tarttuu. Eli se siis tarkoittaa sitä, että me huomaamattamme aletaan matkia toisen fyysistä asentoa ja ilmeitä ja hengitystapaa sillä seurauksella, että meidän autonomisessa hermostossa lähtee tapahtuu samanlaisia asioita kuin, toisen autonomisessa hermostossa ja, sitä kautta meissä voi viritä samantyyppisiä tunteita. Ja nämä peilaukset on siis tarpeellisia sillä tavalla, että ne tietysti auttaa meitä löytää ymmärrystä siihen, mitä toinen mahdollisesti käy läpi. Mutta että sitten on, on myös hyödyllistä tiedostaa niitä ja myös ihan tietoisesti välillä keventää ja purkaa niitä peilauksia, Eli vähintäänkin silloin, kun joku vuorovaikutustilanne, joka on ollut raskas, on ohi, olisi hyvä pysähtyä ja kuunnella vähän sitä, että mikäs minun olo on ja miten paljon se mun olo kertoo siitä, missä tilanteessa me olin mukana. Ja jos me nyt vaikka katson peilistä itseäni, niin mitäs me mitäs huomaan omassa asennossani ja ilmeissäni ja hengitystavassani. Ja nyt jos me vähän muutan, vaikka vähän, vähän tota, ää, teen kasvojumppaa, Muutan vähän rauhota omaa he, hengitystä ja tietoisesti rentouta vaikka hartioita niin, että nostan ensin korviin ja lasken alas, ja nostan korviin ja lasken alas, niin, niin mitä, mitä tapahtuu ja miten se vaikuttaa siihen omaan oloon. Ja joskus tämmöisiä keventämisiä, keventämisiä tietysti voi tehdä myös jonkun vuorovaikutustilanteen aikana, jos vaikka huomaa, että että tota, tosi surullisen ihmisen kanssa niin, niin tota, omatkin suupielet on, on, kääntynyt alaspäin ja hengitys on, on tota, rauhallista ja on, on hartiat tipahtanut alaspäin ja sitten huomaa, että, että tässä nyt on riski, että kohta itken enemmän kuin toinen vaikka, niin, niin tota, sit hän voi jossain kohti nostaa ne omat suupielet neutraaliin asentoon ja pikkasen vaikka vaihtaa sitä, sitä asentoa mutta et jotenkin sitä kuunnellen, että esimerkiksi tämmöinen kehollinen osaan ottaminen toisen suru voi olla kuitenkin aika paljon niinku, uskottavampaa kuin se, että me pelkästään sanon, että, et otan osaa. Eli myös sen tiedostaminen, että peilaukset on tarpeellisia, mutta tiedostamalla, pelkästään jo tiedostamalla niitä peilauksia saa muistutuksen siitä, että hei, että, että, että tässä on nämä keholliset rajat. Ja, ja, tota, ja, ja me on tukena tuolle toiselle, en, en, ole imasemassa toisen tunteita, vaan on tukemassa toista omien tunteitensa kanssa. Ja tämän, tämän, tiedostaminen on, on, tosi arvokasta nimenomaan sen, sen oman hyvinvoinnin näkökulmasta. No tässä tämmöinen pieni harjoitus, jonka, johon olette saattanut törmätä toki, Toki muuallakin. Eli ajattelee, että se mikä on hyödyllistä on se, että työpäivän aikanakin, kun siirtyy tilanteesta toiseen, niin tekee tämmöisiä pieniä pysähdyksiä. Ihan hyvä pysähdys on pelkästään vaikka tosiaan se, että laittaa toisen käden sinne, sinne tota rintakehälle ja, ja tota, toisen laittaa sitten sinne tota, pallean seudulle ja, ja tekee tämmöisen pikaat tsekkauksen että hei, mitäs mulle kuuluu. Mutta sitten tässä toinen esimerkki, eli, eli, kolmessa minuutissa, ensimmäinen minuutti, eli kuunnellaan hetki, mitä me just nyt ajattelen, mitä me tunnen. Ja sitten toinen minuutti, kuuntelen hengitystä, miten hengitän juuri nyt, ö, mitä se hengitys mulle kertoo siitä, että mitä mulle kuuluu. Ja sitten kolmas minuutti, kuunnellaan koko kehoa, mistä on omassa kehossa kaikkein eniten tietoinen just nyt. Missä tuntuu hyvältä, missä tuntuu epämukavalta. Sitten voidaan hetkeksi viedä huomio sinne, missä tuntuu epämukavalta. Jos vaikka huomaa sen, että, että no tää, täällä on kyllä nyt tosi epämukava tunne, niin kuvitellaan hetki niin, että keuhkot olisikin täällä, että voitaisiin tästä läpi hengittää sisään ja ulos. Eli viedään ikään kuin, hengitellään sinne, missä sitä epämukavuutta on. Ja sitten sen jälkeen viedään huomio sinne, missä tuntuu mukavalta ja voidaan kuvitella, että miten hengitys alkaakin levittää tuota mukavuuden tunnetta muualle kehoon. Kolme minuuttia tällainen pieni, pieni juttu. Sanoisin näin, että, että, välitön vaikutus, jonkinlainen vaikutus on siihen, miltä, miltä, tuntuu. No sit jos mietitään tätä kehotietoisuutta vielä, vielä ikään kuin tälleen asteittain, niin, niin tota, tälle vo, voidaan ajatella, että on, on, kehotietoisuudessa on tasoja. Jos mietitään nyt vaikka ihmistyön näkökulmasta tätä, niin voi ajatella, että se ensimmäinen taso on se avoin tietoisuus. Eli avoin tietoisuus omasta kehosta ja aistimuksista. Tarkoittaa siis sitä, että, että, että me on niin riittävän tietoinen yleisellä tasolla omasta kehostani ja kuuntelen sitä. Että keho ei ole minulle ihan vieras eikä irti mielestä. Ja Tätäkin kannattaa miettiä, jotenkin ajattelen niin tässä ajassa, kun me ei tehdä enää kauhean fyysistä työtä, niin itse asiassa on aika tavallista, että ihmiset askaroi ihan tosi paljon siellä mielensä sisällä, ja se keho jääkin jotenkin etäiseksi. Ja jotenkin tämä tämmöinen ihan yleinen omaan kehotietoisuuden kehittäminen on, on se pohja sille, että me voidaan kehoa huomata ja kuunnella myös myös sit omassa työssä ja niistä vuorovaikutustilanteissa. No sitten se toinen taso on, on tietoisuus aistimuksista, jotka vaatii huomiota. Eli tarkoittaa sitä, että, että kun jotakin minun kehosta tapahtuu, vaikka minun hartiat jännittyy, minun kasvot jännittyy, minun hengitys tihenee, niin me huomaan sen. Vaikka olisin vuorovaikutus, vaikka se olisi tilanne, jossa vaikka saan, saan vaikka vähän epäasiallista palautetta, niin, niin tuota, sen lisäksi että me on vuorovaikutuksessa, me voi huomata sen, että okei, okay, tä, tä, tälle tämä minun vaikuttaa ja tämmöisiä juttuja minussa tapahtuu. Ja sitten kolmas taso on työskentely omien aistimusten kanssa. Eli se tarkoittaa sitä, että kun jotakin minusta tapahtuu, niin me teen jotakin, jotta ää, tavallaan se oma olo voi tasaantua. Vaikka kun, kun joku on mulle vihainen ja mun hartiat alkaa nousta, niin minä tietoisesti rentoutan. Tai kun, kun kohtaa ihmisen, joka, joka, on hätäinen ja hengittää, hengittää jotenkin kauhean kiityneesti, niin, niin tota, me ymmärrän rauhoittaa sitä omaa hengitystä semmoisessa kohti. Ja, ja tämä on itse asiassa tämä hengitys ö, ja oman hengityksen rauhoittaminen on tosi vahva työkalu myöskin toisen ihmisen rauhoittamiseen. Esimerkiksi jos toinen on vihainen, niin se, että me rauhoitan omaa hengitystä ja rauhassa kuuntelen häntä. Hän saa kokemuksen siitä, että nyt häntä kuunnellaan, eikä häntä torpata, eikä kukaan puhu päälle. Niin hän tulee avoimemmaksi, kuuntelee myös minua. Hän mahdollisesti alkaa peilaamaan sitä minun rauhallista hengitystapaa ja tulee avoimemmaksi sitten jotenkin ottamaan vastaan myöskin sen, mitä, mitä mulla on, on hänelle sanottavaa. Tosi tehokas työkalu. Ja tähän kehotietoisuuteen tietysti liittyy olennaisesti vireystilatietoisuus, eli, eli tavallaan tietoisuus siitä, että mikä se minun, onko minä rauhallinen, onko minä sopivassa vireystilassa suhteessa tilanteen vaatimuksiin vai, vai onko, onko jotenkin liiankin rauhallinen tai onko, onko ylivirittynyt sillä tavalla, että, että se tehokas toiminta siinä tilanteessa ei onnistu. Ja jotenkin ajattelen, että tässä me ollaan vähän yksilöllisiä. Meillä kaikilla on erilainen ää, vireystila, ja sitten puhutaan tästä sietoikkunasta, että milloin, milloin on, on semmoinen hyvä toimintakyky, niin meillä on erilainen, erilaajuinen sietoikkuna. En mene siihen nyt sen syvemmälle tässä, tässä koulutuksessa, mutta tämmöistä on hyvä pohtia, että, että mistä minä tunnistan, että milloin on erityisen stressaantunut, milloin on rentoutunut tai on kohtalaisen, kohtalaisen stressaantunut. Ja, ja, mistä tunnistaan, että se oma vireys on sopiva suhteessa sen tilanteen vaatimuksiin. Ja onko minulla ainakin joitakin keinoja, joilla me voin tarvittaessa vähän sitä omaa vireyttä nostaa, jos tuntuu siltä, että nyt me on niinku pikkasen alivireessä suhteessa tämän tilanteen vaatimuksiin. Tai sitten rauhoittaa, jos me huomaa, että nyt me on niinku niin kiihtynyt, että me tässä järkevästi toimii, Tai niin kiihtynyt, että tämä on, tää on niinku, Tästä tulee ihan turhaa kuormitusta ja että kestää kauemmin palautua. Ja en mene nyt tänään tämän syvemmälle, mutta että, et apuna voi toki käyttää vaikka rauhoittavia mielikuvia. Se oma hengityksen rauhoittaminen on, on tosi tehokas keino. Pallea hengitys, jossa kun hengitetään sisään, lasketaan mielessä neljään, kun hengitetään ulos, lasketaan kuuteen tai seitsemän, niin että jokainen uloshengitys on vähän pidempi, on, on oikein hyvä rauhoittaja. Oma rauhoittava sisäinen puhe voi, voi rauhoittaa. Ja kaiken kaikkiaan sit se semmoinen niin rentouttaminen, äh, hartioiden rentouttaminen. Minusta hirveän hyvä on se tämmöinen yksinkertainen, että aina kun hengitä ulos, niin ajattelen, että hartiat rentoutuu ja kasvolihakset rentoutuu. Tämmöisiä yksinkertaisia pieniä pieniä juttuja voi käyttää apuna. Ja lö tärkeintä on löytää niin itselle sopivia keinoja. Äh, Näitä voi treenata ja kokeilla niin kuin omalla vapaa-ajalla ja sitten jotenkin kokeilla ottaa niitä minikoossa mukaan ensin vaikka ihan perhetilanteisiin, missä vaikka omat kierrokset nousee. Ja, ja sitten sitten etsiä ne tavat, mitkä voisivat toimia myös, myös siellä omassa työssä silloin, kun jos, jos ja kun niitä työssä saattaa myös tarvita. Mut joo, tässä vähän näitä tämmöisiä virittymisen merkkejä, mistä voidaan huomata, että okei, nyt stressitaso kasvaa. Ja sitten niitä rauhoittumisen merkkejä, mistä voidaan huomata, että nyt, nyt ollaan, ollaan rauhoittumassa. Ja, ja tämmöisiä merkkejä tietysti on hyvä itsestään pystyy vähän lukemaan. Ja kaikilla meillä on varmaan niitä omia yksilöllisiä merkkejä myös, mistä tunnistetaan, että, että nyt stressi kasvaa. Ja, ja silloin kun sitä huomaa, niin on tietysti hyvä hyvä löytää niitä keinoja, joilla sitten voi myös itseänsä rauhoittaa. Joo, tämä on, on tämä keho irti päästä kysymys, mitä on, on tietysti hyvä, hyvä miettiä, että et missä määrin se oma työ ja oma vapaa-aika sisältää sellaista tekemistä ja olemista, jossa niin askaroidaan paljon pään sisällä, mitä vahvemmin niin kun se keho ja kehon käyttäminen siitä omasta työstä puuttuu, niin sitä enemmän tietysti on hyvä miettiä sitten siellä vapaa-ajalla, että miten me sitä kehoyhteyttä ylläpidän. Eli se ei välttämättä säily eikä ainakaan kehity tässä nykyajan elämän menossa itsestään, vaan vaatii sitä aktiivista ylläpitoa ja säilyttämistä ja vahvistamistakin. Ja tosiaan se semmoinen kehotietoisuusharjoittelu tekee kehosta läsnä olevamman myös arjessa. Silloin sitä pystyy paremmin hyödyntämään myös siinä palautumisen tukena ja niissä stressaavissa tilanteissa. No Sitten toki voi ajatella vielä, niin kuten puhuttiin tästä, että miten keho auttaa meitä tiedostaa sitä kuormittumista ja auttaa tiedostaa sitä, että mitä vuorovaikutuksessa välittyy ja mitä me välitetään välitetään vuorovaikutuksessa, mitä meihin, meihin tarttuu, niin sitten myös tämmöinen suojanäkökulma on ihan hyvä ottaa tähän, tähän tota, mukaan. Ää, eli, eli kehotietoisuutta kehittämällä me voidaan myöskin ylläpitää ja vahvistaa ää, sitä semmoista tervettä kokemusta rajoista. Eli, eli kun me huomataan ne omat fyysiset rajat vaikka semmoisessa vaativassa vuorovaikutustilanteessa, kiinnitetään huomiota niihin omiin fyysisiin rajoihin, huomataan niitä peilauksia, niin, silloin myöskin tavallaan syntyy sitä kokemusta niistä psykologisista rajoista ja, ja sitten tulee semmoinen hyvä suojakilpi jonka läpi toki niinku tavallaan se yhteyden tulee liikkuu ja, ja tunteittekin tulee sopivassa määrin liikkuu. Mutta sitten kuitenkin syntyy myös se semmoinen suoja, että on niinku toisen tunteet ja on minun tunteet ja on, on toisen kokemus ja on minun kokemus. Ja, ja että et minä siitä niinku riittävä erillään ja pystyn olemaan siinä silloin tukena, etten ikään kuin hyppää samaan kuoppaan, missä ihminen vaikka sillä hetkellä elämässään on. Ja, ja toki tämän lisäksi tarvitaan niin kuin, ei niin, että, että tuota, nyt meille on psyykkinen suojakilpi ja sellainen kehollinen suoja, että mikään ei liiku, vaan nimenomaan niin, että toki niin kuin liikkuu ja erilaiset tilanteet herättää meissä niin kuin ajatuksia, tunteita ja toimintaa. Ja me tarvitaan myös tilaa käsitellä sitä, miten nämä tilanteet meihin vaikuttaa ja, ja jotenkin on hyvä ymmärtää, että vaativat vuorovaikutustilanteet vaikuttaa meihin ja se on inhimillistä ja sitä ei pidä kokonaan torpata, ei missään tapauksessa, vaan sitten löytää myös se tila käsitellä sitä. Mutta että semmoinen terve omien rajojen, fyysisten rajojen tiedostaminen voi olla semmoinen, mikä sitten niin kuin jotenkin hyvällä tavalla muistuttaa meitä niistä rajoista. Ja sitten tämä peilausten tiedostaminen, että et huomaan riittävästi sitä omaa non ja tunnista niitä peilauksia, jolloin me on helpompi erottaa sitä, että mikä on sitä toisen tunnetta ja mikä, mikä, on sitten omaa. Ja tässä mä ajattelen, että, että tämmöinen vähän niin kuin peiliharjoitus, että jonkun tilanteen jälkeen mennään peilin eteen ja, ja, mietitään sitä, että mitäs, mitäs itsessäni huomaan ja, ja tota, mitä, mitä, se, mitä peilistä tänään kertoo siitä tilanteesta, missä oli mukana. Ja, ja sitten vaikka tämmöinen kasvojumppa tai, tai tämmöinen aurinkomielikuvittelu kasvoille, että kuvitellaan, että auringon lämpö lämpö hoitaa meidän, meidän kasvoja, rentouttaa kasvolihaksia, niin voi olla, olla tosi hyvä semmoinen kuormitusta purkava harjoitus jonkun rankan vuorovaikutustilanteen jälkeen. No Sitten joitakin ajatuksia tästä kehotietoisuuden kehittämisestä. Ää, ainakin tälle voi sanoa, että tarvitaan sitä hiljasta aikaa, eli meillä on sellaista aikaa, missä meillä on aikaa kuunnella itseämme, omia ajatuksia, tunteita, omaa kehoa. Ja, ja tota, jotenkin ajattelen, että sellaista aikaa ö, ei välttämättä kaikissa elämäntilanteissa niin kuin löydy itsestään, vaan sitä joutuu myös järjestää ja sitä kannattaa järjestää. Sitten paljon on tämmöisiä harrastuksia tänä päivänä, jotka kehittää yhteyttä kehoon ja kehittää kehoa-mieliyhteyttä. Ka kaikki sellainen, sellainen fyysinen tekeminen, oleminen, mutta sitten myös tämmöiset erilaiset vaikka hitaan liikunnan, liikunnan muodot, joogat, pilatekset tai siitä, missä, missä kehoa ja mieltä yhdistetään. Ihan venyttelyt, jossa voi yhdistää hengitystä ja, ja tiedostaa sitä kehoa. Ja, ja tosiaan vaikka sinne kuntosalille voi ottaa mukaan sen, sen jotenkin tiedostamisen. Kaikkeen fyysiseen harjoitteluun voi ottaa mukaan sitä, sitä kehon, kehon ja mielen yhdistämistä sillä tavalla, kun oma, omat voimavarat siihen riittää ja, ja se itselle sopii. Keholliset hoidot, hieronnat, fysioterapiat, kaikenlaiset keholliset hoidot on, on myös sellaisia, jotka sitä kehollista yhteyttä voi palautella ja, ja vahvistaa. ja Lisäksi ne on äärimmäisen palauttavia myöskin. Ja sitten tämmöinen ihan kehotietoisuusharjoittelu, itsenäinen voi olla, että alussa ehkä tarvitsee enemmän sitä ohjattua harjoittelua myöskin. Eli että siinä on semmoinen niinku muodollinen esimerkiksi ääniohjaus tai sitten ihan joku tämmöinen, tämmöinen tota tunti, johon voi osallistua, jossa sitten kehotietoisuutta harjoitellaan. Esimerkiksi tuolla mindfulnessin maailmassa on aika paljon näitä, näitä tuota kehotietoisuusharjoituksia. Ja sitten ihan tietysti tämmöistä epämuodollista harjoittelua voi tehdä, mikä tarkoittaa sitä, että me huomataan se oma keho arjessa ja, ja tehdään sellaisia asioita, millä tietoisesti kehoa ja mieltä yhdistetään. Ja maltetaan tehdä sitä, sitä pysähtymistä oman kehoäänelle. äänelle. Ja kunnioitetaan ja kuunnellaan sitä, sitä omaa omaa kehoa, arvostetaan niitä viestejä, joita, joita keholla meille on. Kehon kuuntelusta varaa rauhallinen aika ja paikka. <coughs> voi pysähtyä vaikka aistimaan ihan koko kehoa, eli tehdä tämmöistä kehon, kehon skannausta tai, tai sitten voi tehdä semmoisia pienempiä harjoituksia. Esimerkkinä tuo kolmen minuutin harjoitus on, on äärimmäisen hyvä kehollinen harjoitus ensin kuunnellaan ajatuksia, tunteita, sit hengitystä, sit, sit koko kehoa. Sitten voi tehdä kehoa ja, kehoa ja, musiikkia yhdistävää harjoittelua, laittaa vaikka jonkun rauhallisen musiikin kuulumaan ja ajatella, miten se musiikki kulkee läpi koko kehon. Ajatella vaikka niin, että se lähtee sieltä toisesta, toisesta jalkaterästä ja liikkuu sieltä ja käy, käy läpi koko kehon. Tai voi kokeilla vaikka että katsoo vanhoja valokuvia, ja kuuntelee, mitä kehossa tapahtuu. Tai kun katsoo elokuvaa, niin voi, voi tuota, tehdä semmoisia pysähdyksiä välillä, että jääkin kuuntelemaan sitä, että mitä, mitä minun hengityksessä on tapahtunut, mitä minun kasvoilla on tapahtunut, minkälainen minun asento, asento on. Ja sitten myöskin erilaisia mielikuvaharjoituksia. Voit, esimerkkinä vaikka tämä aurinkomietiskely, että ajatellaan, että aurinko, auringon lämpö käy koko, koko kehon läpi. Ihan googlailemalla ja YouTubesta etsimällä voi löytää ihan, ihan tota hyviä, hyviä harjoituksia. Ja sitten tosiaan ää, tänä päivänä alkaa olla myös tämmöisiä kaikenlaisia kursseja, jossa, jossa sitten ohjatusti voi kehotietoisuutta vahvistaa ja kehittää. Ja, ja tota, aika yksinkertaisilla harjoituksilla voi lähteä liikkeelle. Ihan vaikka, vaikka tota, tuo kehon skannaus. Tämä voi alkaa tekemään... Tota, usein itse esimerkiksi ennen nukkumaan käyntiä saatan tehdä sellaisen, että käyn mielessäni koko kehon läpi, kuuntelen, kuuntelen kehoa tai sitten vaan tiedostaa sitä, että mistä on tällä hetkellä omassa kehossa eniten tietoinen ja, ja sitten pieninä palasina sitä voi ottaa mukaan sinne töihinkin. Ennen työpäivää kuuntelee vähän, mitä huomaa omassa kehossa sitten vaikka alkaa pelkästään sitä hengitystä ensi seurailemaan ja sitten seuraavana vaikka vähän huomiota kiinnittämään siihen, mitä siellä kasvoilla tapahtuu työpäivän aikana ja pikkuhiljaa lisätään ja viimeistä siinä kohti, kun työpäivä päättyy, niin kannattaa kuunnella, että mitä keho kertoo, mitä keho on ottanut, ottanut kantaakseen ja, ja tota, mitä, mitä, hengitys kertoo ja mistä on hyvä laskea sitten myös kehollisesti irti. Kiitokset. Tämä oli nyt tämmöinen tota pika, pika tota katsaus kehotietoisuuteen. Toivottavasti tämä jotakin sulle anto. Ja täällä vähän sitten tota, laitan nyt tämän omaan kuvaani pois tästä, että näkyy noin lähteet kaikki. Tässä joitakin, joitakin jos kiinnostaa lukea lisää, esimerkiksi 22 on, on tämä Siira ja keho viis, viis, viisaat viestit. Kuuntele tiedosta ja voi paremmin. Tästä voi saada monenlaisia, ajatuksia ja ihan käytännön harjoituksia siihen kehotietoisuuden kehittämiseen. Sitten tästä Rotsili Rantin kirjasta löytyy aika kivoja tämmöisiä kehotietoisuusharjoituksia ihan sen työn arkeen, mistä voi, voi napata kiinni myöskin. Ja sitten Martin, Martinilla on näitä hengitykseen liittyviä hyviä näkökulmia, niin esimerkiksi nämä kolme on sellaista, josta, josta voi saada sitten, sitten jotakin lisää sinne sinne omaan arkeen. Kiitoksia kaikkea hyvää ja tota, jos jotakin jäi pohdituttamaan tässä semmoista aivan olennaista, niin piia.nurhonen, villavalke.fi voi, voi toki myös kysästä. Hyvää syksyä ja heippaa!